Tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa olisi aiheena Farming Simulator 19, mutta spesiaalivideona, että iskä ei ole pelannut Farmingia varmaan yli LS08 jälkeen, eli Farming Simulator 08 jälkeen ja sen jälkeen 09, niin voi olla, että on ehkä sitäkin vähän, mutta ei ole ratilla pelannut ikinä Farmingia joystickin kanssa ja vielä Trackhead seurannan kanssa. Ehdottomasti tehdään tästä sellainen video, että iskä käydään pyytää iskä tuolta koittamaan ja katsotaan mitä iskä on mieltä sitten nykyfarmingista. Tässä olisi ehkä voinut pitää ehkä koittaa vielä seuraavaankin Farming Simulatorin kanssa, mutta koitetaan nyt on Farming Simulator 19 kanssa tehdä se. Niin ratista ei nyt vielä tapahdu mitään, kun näitä on missään koneet, mutta nyt voi niinku noilla VSAD liikkua. Millä? Niin ja WASD, niillä voi liikkua ja sitten hiirellä käänny tähän. Ja voi näin mennä. Niin, menet tuon traktorin siihen. Niin, niin me sieltä menet eteenpäin tuplaveella vaan, niin mä käännän tällä näin. Se painaa nyt E-tä. Minne se on? Tuplave vie siihen, niin. Noin, sitten laitetaan tämä päälle, niin kato, oota, tuosta. Noin, kato nyt, kun se liikuta päätä. Onko se vähän vinossa? Se on vähän vinossa. Ootapas, mä laitan sen tuolta. Toisella näytöllä tää. Katoppa suorahan, jos koita katsoa tuohon keskelle näyttöön, niin. Nyt se pitäisi olla oikein. Noniin. Joo, nyt on pari. No, oikean kautta sillä saa paremmin katsottua taakse. Koitapa katsoa vähän taakse silleen, niin jos sä saa katsottua sinne. Katsoa vaan sivusilmällä nyt tonne, niin hän toimii tää seuranta. Tämä seuraa sitten noita valoja, mikä tuossa. Että vasemmalle se ei toimi niin hyvin, että silleen se lopettaa seuraamisen tietyssä kohtaa. Että se ei niin kuin sitten toimi niin hyvin. Joo. Sitten tämä käynnistetään enteristä. Painaa tuolta enteriä, niin tää käynnistyy tää traktori. Noin. Onko se käynti? Joo, kyllä sen pitäis kuulla äänestä. Mä ajattelin, se kuuluu vaan hiljaa. Se kuuluu hiljaa vissiin. Se kuuluu, se on aika hiljainen. Joo. Ja tuosta F-stä valo päälle, niin sulla on ajovalot. Niin lähden ajaa tonne pihalle. Me ollaan nyt hallin pihassa, niin tuolta mennään pihalle tonne oikealle. No, käänny nyt. Joo, se on aika. Sä voit nyt katsoa taakse, sulla on siellä tosiaan se toi kalkkivaunu. Siellä on kalkkia 6500 litraa. Niin menet siitä pihan läpi tuosta tonne. Eli vasemmalle. Oho. Mistä? Ei. Siitä niin. Se on vähän nousu. Siellä ei ole nelivetoa päällä. No, ei tarvikaan näköjään. Oikeasti on helpompi kuin tää. Mutta on tää silti aika reaali. Tuossa on mun raivio siinä vasemmalla. Siinä on ollut mettä siinä vasemmalla. Niin. Mulla on siinä kaudella. Oliko tämä niinku suorassa tää ratti? Joo, kyllä se on noin suorassa. Tästä vaan. Täältä sitten menet vasemmalle. Täällä tulee pian risteys. Mulla on vilkut nuos, mutta ei tarvi pakosti, mutta ne on noin läpät siinä. Niin mulla on niinku vilkku, menee vilkku päälle vasemmalle oikeaan. Niin se painaa kytkintä, ei tarvi kytkintä. Eli ne on vaan. Meet tuosta risteyksestä. Jaa, mä olemme siellä mennyt pellolle. Ei tuohon ajetaan toiselle pellolle. Sä voisi nyt katsoa niinku oikealle ja vasemmalle, ei hieno ketään pitäisi tulla, mutta. Oho. Tää vitkeksi. Tää on niinku sillä lailla, että kaasupalkimella mennään eteenpäin ja jarrupalkimella jarrutetaan ja mennään taaksepäin. Oho. Tarpeeksi kauan, niin sitten se menee taaksepäin. Niin kuin jo. Mites? No, mutta eikö täällähän kasvaa rypsiä, hetkone. Ootapa he. Painapa jarrua vaan. Hetkone. Tähän kasvaa, mä unohdin, että täällä kasvaa rypsiä. No mennäis kattoo sinne, mä voin käydä tuosta eellä, mennään pois koneesta. Mikäs tämä tilanne? Täällä saisi roskia ainakin roiskulta. Niin, ei tänne nyt sitten limeä ajetakaan. No hitsi. Mä muistan, että kato, mä oon tämän. Mä vaan. Mulla on semmonen lautasmuokkari, millä saa kylvettyä piensiementä samalla. Mä muistan, että mä pistin tänne rypsin kanssa. Sen saa ruiskut. No ei sillä nyt oo kiirettä. Mennään takas keisiin. No tässä saa sitten vetää ympäri ja mennä takasin. Pääsääkö tässä ympäri? Joo. No tota. Kummalle? Voitan se pakittaakin vähän johonkin päin ja katsoa. Katsotaan aika hyvin. Saa katsoa tuon noin taakse. Sinne saa tuonne noiden puiden väliin. Hetkinen. Miten tää kääntää? Joo, kyllä sen on oikein menee. Oho, mäkin yritän kääntää päätä, kun tottunut. Eiku oho, väärää. Joo, sitä menee helposti väärää poliin. Tulee vieläkin.
Se on vähän, no. Siinä on vähän tottumista kuitenkin. Etenkin kun ei ole ennen vielä pelannut Farming. No nyt se menee siitä kyllä. Mä oon tehnyt siihen vähän tilaa, mä oon puita kaatanut sen. No siinä se menee. Mennään päästä takaisin, ei sinne ajettu kakkallekin sitten. No ei paska, mä muistin, että... No joo. Vasemmalle ja oikealle. Oikealle tultiin. Ja sen voi jättää käytännön varmaan vaikka siihen. Sitten voi mennä eellä pois. Ja sinne on niin justiinsa. Mihinkä? Eellä pois. Se pitää mennä ottaa pois perästä. Sitten hiirellä käännetään tota päätä nyt tässä. Elikkä näin. Oho. No se on hyvä. Ja mä voin mennä. Sitten me ollaan laitettu, että nämä letkut ja nämä pitää ulosotto. Zetalla painetaan tosta. Niin ulosotto meni kato pois. Ja sitten Zeta pohjas, niin se ottaa letkut pois. Sitten kuulla, no tämä on vähän epärealista se, mutta otetaan vielä perästä pois kuulla. Onko tuo normaalistihan tuo on, että tuo tehdään kaikki raktorilla, vaan painetaan vaan raktoris guuta, niin kaikki irtoaa. Niin tässä on sen, että pitää muistaa laittaa sitten ulosottoa enemmän. No mitäs me sitten? Niin tuo Kesla otetaan. Voitais ottaa sitten tästä. Näin nyt näkyy hyvin. Näkyy aika hyvin, tuossa on keskikohta koneen. Se on siinä hyvä. Pysäytä. Siihen sitten menee eellä pois raktorista. No nyt se näyttääkin painan kuuta, niin se menee kiinni. Ei tarvii nähdä sitä epärealistisuutta painan kuuta. Niin se pompsahti kiinni. sitten eetä takaisin. No, siinä ei tarvii laittaa mitään hydrauliletkuja eikä mitään, se vaan toimii. Se vaan toimii. Millä sinne näkyy? Tuo on varmaan aika hyvä. No sitten sen, tehdään se sitten nyt painaa C-tä, kun painaa. Painaa C-tä. Noin, nyt sä oot kourakamerassa. Sitten sä voit vaan, mä tapaan tehdä, nyt kannattaa melkein päästä irti. No, nyt sitten sä et kunnolla näe, mutta laittaa tämän. Tähän sitten mä pidän toisella kädellä, mä oon pitänyt tästä kiinni, ettei tää heilu. Ja sitten sä voit nyt vähän koittaa, mitä se tekee. Käytäköön mitäkin. Ja siitä nousee puomi nuon. Voit nostaa sitä sieltä, niin nyt on vähän mitään. Onko tässä nappuluota? Joo, ja sitten kuinka päin nyt menikään, että saa... Sitten tästä kun tätä työntää niin kuin ylöspäin sitä näin, työnnä sitä näin, niin se ottaa tuon puomin näin. No. Siitä nousee. Ja sitten tästä näin sä pääset sillä oikealle. Sitten jos sä haluat kääntää tuota kouraa, niin se ottaa sillä tätä sivulle. Mitä? Tuota sivulle päin. Sitten kääntyy koura. Näin. Sitten kun koura haluaa sulkea, niin katsotaan hän sitten, kun on sen aika. Onko tää pätkitty? Joo, se on pätkitty, se voi ottaa. Oho. Se on aika lailla siinä. Joo, laita vaan silleen, että se on pikkasen maassa. No, se on siinä aika hyvä. Tässä on vähän huono tuo syvyysnäkö. No. Oho. Se on aika vaikea. Siinä on hyvä. Sitten nyt, kun sä haluat kouran kiinni, niin se on tosta vivusta. Ota se itteespäin. Ota sen itteespäin, noin sitten se menee kiinni. Näin, nyt sulla on se puu. Sitten vaan se kärryille saa. Ja tosiaan sehän oli tuosta eteenpäin, niin... Niin sitten se kurkottaa kauemmas tuolla. Tuota jatkoa, ei kun jatkoa. Tuossa on aika pitkät jatkopuomikin sitten tuolla. Mutta ei ne sitten tarvitse. Millä se pyörii? No, elikkä tällä sivulle päin, siitä sivulle päin. Näin. Oho, ihan se on jo. Ottaako se tuohon? Ottaako se verkkoon? Ei se vielä mun mielestä ihan verkkoon, ota lähemmäs vähän. No, joo, ei se ottaa. Se otti kiinni jo. No niin, se on aika. Se on vähän pitkä tuo, mutta ei ole aivan hyvä. Sitten se voi irrottaa muista, kun mistä irrot ja on sitten siitä auki ja annaa tuolla vaan hetken aikaa. Noin. No, mitä se on? Joo, aivan hyvä. On siellä pohjalla noin. Seuraava. Jos kun se yrittää liian tarkasti, niin menee ikuisuus. Tai nyt sä haluat sitä vähän pidemmälle, niin siitä. No, se on aika hyvä yhdelläkin joystickillä, kun on ne laittanut tuolla epäri. Ai, se on ei ihan vielä. Siitä. Sitten kiinni. No niin, sehän menee hyvin. Ainakin ne kaksi asiaa. Vähän tulee pätkiä välillä tää peli. Se varmaan tallentaa 10 minuutin välein tämä serveri. Näin. On. Ja
sehän menee nopeampaa kuin patulla vielä. Oho! Hetkinen. Innostuu. Joo, tässä voi tehdä mitä. Nyt no. Se ottaa tuon haukissiin tuohon palkkiin. Väärin suuntaan. No, se on jonkinnäköinen tuttuminen. Mä oon tehnyt 100 kuormia, niin kyllä siinä on kerinnyt jo tottua. En tiedä, ei saako muuta. Seuraavaa. Niin me ei laitettu edes kannatusjalkoja, mutta ei kai niitä tarvitse. Painaa sitten vaan C-tä pari kertaa, niin vaihdetaan näin ja voit ajaa vähän reaktoria eteenpäin nyt vaan. Ja... Mulla taas ajaa. On siinä ajaa, mutta ajaa vaan vielä vähän. No, joo, no se on hyvä siinä. Sitten vaan painetaan vaan C-tä. Näin, se on taas sitten. Tämä on vähän niinku liikaa lähellä. No se on vähän, no voit sitä suoraan siitäkin käyttää. Se on vähän tommonen, pysyykö se tuossa? Lelu, kun se on 20 euroa, niin se on tommonen kevyt. Sen takia mä oon sitä niinku tolleen kahdella kädellä, kun se on niin kevyt. Jos nyt pitää taas tummata. Niin. Ja mun mielestä tää on aika kiva, niin 20 maksaa ihmiset tuo joistikki. Oho, jaa se meni ohi. Joo, niin se, tuo syvyysnäkö on tosiaan huono, ei niinku tiedä, että ylettyykö se, että se pitää melkein laskea, että onko se. Ja se on vissi aika. Ottaako se? On se varmaan. Oho, älä nyt nouse. On se varmaan siinä mitä välissä, että se siitä kiinni. Se siitä näin. Nyt se puristaa sitä. Ja... on painava koimu. No. Onpa paino. Oi! Oho! Joskus menee vähän tumman tälleen. Käännetään sitkin toisinpäin. Ja mitä se on kourannut on auki vaikka se? Mä en tiedä se joskus vähän menee. Kyllä se siitä. Ei kun toisinpäin. No, se voi varmaan tiputtaa siihen. Noin. Sitten niitä kannattaa ottaa. Mä voisin välillä, kato L:llä saa noita lukkohon noin, niin ne pysyy siinä paremmin, kun laittaa välillä lukkoon. Ei karkaa kyllä joskus. Etenkin niin joo, kun tuossa on vielä etukuormaa ja joku noista etukuormaa ja siellä vähän. Oi, sen takia reaktori heiluu siinä, kun etukuormaa ja on laitettu näitä jotain samoina. Nyt pitää varmaan käyttää jatkoja. Millä jatkot on tossa ja tossa. Toinen siitä, joo näin. Eikö siellä mennä niinku molemmat? Joo, siis kyllä sieltä tulee niinku kaikki jatkot. Ottaa. Aika kaukana on. Oho, joo se otti jo. Pitääkö vähän painokkaa? Oho, ottaako tuo pien traktori? Niin, kops. Kärsiikö laski? Kyllä se kärsii. Joo, ehkä se kärsii. Sitten kiinni vaan. Nyt voi olla aika painava. Nyt kannattaako vähän palauttaa näin. Oi. Niin, siitä palautuu. Jatko tulee takaisin. Aika hyvä kuorma entä. Tämä Kesla kyllä. Paljon jatkoa ja toimii yllättävän hyvin tässä pelissä. Käännyvä. No millä se kääntyy? Se oli eli se oli tosta sivulle. No se meni tuohon, niin mennään sitten. Mennään sitten sitä kautta. Oi, niin paljon. No. Joo, se menee helposti vähän helposti sekaisin aluksi, että kyllä mullakin oli monta kuormaa. Enemmänkin säätöä. Hyvinhän tämä menee. Se voi varmaan puuttaa siihen. No, tiiä. Menee vähän. No. Haluatko se koittaa puimistakin väliin? Voiko sillä niinku puristaa meinaa niinku noita puita paremmin tuohon? Niin no voihan niitä otetaan nyt lukosta vaikka pois. Älä mene. Niin tällä lailla. Niin vähän voihan sitä koittaa. Niin joo. Niin tai vaikka miksei nyt suoraan vaikka painaa. Noin sitten. Niin joo.
Näin vähän paremmin meni. Aha. No niin. No nyt. No nyt. Nyt meni. Sitten aina jälleen. Saa ison tiviin kuorten kyllä nuo. Ja mutta nyt ei tässä pitäisi siinä. Joo, nyt pitäisi riittää reaktoria, eli C-tä tosiaan painaa. No, sä voit kyllä pelata näinkin, mutta painaa toisen kerran C-tä, niin se... Pitäisiköhän meidän tuo kuorma jättää pois? No aina, sitten mennään ottaa se pois. Oho. Ja se lähtee nuuhun. Joo. Mä luulin, että sieltä vaan piihdippas. Ei, katsotaan koko kuorma. Ja nyt se saa kyllä ajaa. Mä en, kun tuo pää liikuttaminen, kun mä en pysty sitä liikuttamaan, niin... Nyt ei ole se kuorma ja siinä häirittimässä ainakaan. Ja se on vähän kuin se Kesla, siinä on se puomi, tai tuo no. Vetopuomi on semmonen taittuva silleen. Minä ne puut? No siinäkin on näköjään vieressäkin. Ylettyykö tästä? Tuokin on melkein ylettyys kyllä. Ylettyykin. Joo, ei. Se on oikeesti, se näyttää, että se on, mutta sitten kun laskee, niin ei olekaan. No. Tällainen kourakamera olisi oikeasti käytetty. Niin sun pitää, niin no, sä voit tehdä myös nuo, mutta sä voit sillä. No. Oho, oi. Tähän sai myös tukijalat, mutta tää on aika iso painuva kärry, niin tää pärjää aika hyvin ilmankin. No. Niin, ja sitten vähän se. No. Sieltä koivua. Ei no. Sieltä kolahtaa kohta. Ehkä yksi mukavimmista hommista, mitä tässä pelissä tehdään. No, väärinpäin menoin. Täytyypä ottaa... Ottaako se sen? Just jälkeen se. Vähän tiukkaa teki. No, sitten pitää... Eiku... Eiku toisen päin. No. Joo, ota vaan toisen suuntaan, se on varmaan vähän kiinni tuolla. Oho, mikäs tämä... Mikäs tämä kuuluu laittaa koura kiinni? No ei, sinä on väliä laitat, vaan se on johonkin perään kurkotat sen. Siitä pitkäksi vaan, ei se on niin sujalla korkealla. Niin... Joustavat. No niin. Leuat. Niin, sitten vaan siellä vaihdat kuvakulmaa. Ja... Jaksella. Minne täällä on kasapaikka? Meidän lukot pois, viedään sahalle suoraan, me ei vaan takaisin sinne niin kuin pihalle, pihan poikki. Sinne tielle, missä käännettiin ennemmin vasemmalla, mutta nyt käännetään sitten siellä oikein. Suoraan sahalle, niin saa rahaa. No oli kova tää vasemmalla puolella, se oli kokonaan mettä ja tuo pelto. Kokonaan tiheää vettä ja siinä on kaveriporukka. On tullut monta kuorma. Sitten oikealle tästä. Käytännössä vois kääntyilläkin miten sattuu, mutta me yritetään vetää mahdollisimman realistisesti, ettei jää valia jyrkästi. Tätä mua meni pöydä. Mistä se tietää, koska laari on täynnä? Tästä näkee. Kyllä se tämän kierroksen saa kierrettyä. Melkein saa ehkä jopa kaksi kertaa nyt. Alun perin tuli joku ensimmäisellä kierroksella tuli joku 85% täyteen. Kyllä tämän saa kierrettyä. Ja sä voit katsoa käytännössä taaksekin, jos sä käännät päätä, niin sä näet laarin siellä. No. Loppuukos se? Niin. mulla on semmonen 6-metrinen lautasmuokka, niin tässä isolla lautasilla, ja sitten siinä on takana vielä piensiemensäiliö ja jyre. Niin sitä jyrää ennen siihen, laittaa piensiemenet ja sitten jyrää ne siihen. No. On yli iso lava. Tuohon menee 45 000 litraa. Kuinka lähellä sinne pitää olla? No, siinä jossain. Miten tää jarru toimii? Eikö sulla on toi täysin. Ai! Kaasuja jarru, eikö poja nyt? Sillä pakkia. Millä sinne näkyy? No nyt ei oikein näe. Käydä vähän vasemmalla. Joo, no raktori on siinä. Niin. Ota torvi siihen, niin paina oota. Onko se mukaan? Eikö se kaupan? Se on siinä, jos kato vasemmalle. Joo. No torvi siitä, paina oota. Oota, niin nyt se torvi tulee siihen. Tulee pian siihen.
Ei ihan vissiin. Sen pitää se tyhjää muuten automaattisesti. Se ei ole ihan vielä alla. Aha, jaa, se tyhjää auto. Eli lähemmäs vaan pitää saada. Oi. Niin, no joo, ei sen, jos ei se tyhjää. Se alkaa tyhjäämään sitten. Mä ajan vähän ohittajia. Jos se olis tuo, no, eikö nyt vieläkään. Noniin. No vähän täpärällä, niin sen takia. No niin, nyt. Sen takia mä oon laskenut sen tuolta, kun se on muuten liian korkealla, jos se on tuossa tota, lavalla. Tai siis jos se on tuossa niinku rungon päällä. Joo. Tällä vähenee. Tuossa on joku ihme tuuletinkin tuossa. Tiedä mitä se siellä on. Onko joku pölyjuttu vai? No, en tiedä. En tiedä. Onko siinä oikeasti? Kohta se on tyhjä. Se nyt ei haittaa sikäli, vaikka se torvi on siinä pitkällä, nyt se on tyhjä. On tuolla 0 litraa ja 0%. Tääkin vähän tahallaan tehtiin tällaiseksi niinku... Tää pellon muotokin tämmöiseksi, että niinku... On vähän niinku realistisempaa, ettei oo... Ei oo kaikkia vaan hyvänmuotoisia peltoja kuitenkaan, niin... Oikeastikaan, niin on vähän haastetta peliinkin. Voisiko ei toimi? Mitä? Aatuska laittoi tuonne chattiin kirjoittaa, että uisko ei toimi. Aha. No. Onko se särkeen? Ai sillä joistikin läkää. Tai no voi silläkin kääntää. Ai. Kääntä silläkin. Kääntyy. Mennään automaattisesti. No oikeastihan niin hydrogeen sitä voi käydä muuta kuin eteen jotain. Niin, no siinä ei voi käydä. Siinä ei saa yritettyäkään. Tämä on kun tämä vipu tällainen. Niin, se on muutenkin vähän tommonen lelu. 20 joystickki, niin eipä siitä oikein paljon voi odottaakaan. Tai se on huoleton tää puide. Joo. Niin, tässä käytännössä siis oikein, kun se liikuttaa vielä tuoliakin, niin kun saa kurkotetua niin, että pää menee säiliön asti. 54% ei mahdu kahta linkkiä tai pitäis... Ei, ihan vaan. Tai sitten pitää ainakin joku reuna jättää. Niin, jätettiin, kun se menee se torvi pitkälle. Joo, jos se jätetään. No, mä yritän ite kääntää päällä. No. No. Sielläkin. Täällä on käynyt hometta. Oikein rivellä siellä. No seuraavalle rinkalle.